Nyt seuraava siirrytään aurinkoon. Tästä on puhuttu, niin meillä seuraavassa aiheena on aurinkolämpö. Ja tämä Savo Solar, joka he eivät päässeet tänne paikalle, mutta kysymys tulee videoon. Hyvä vaan kaikille. Mä oon Miika Kilkas Savo Solarilta. Eli me valmistetaan Mikkelissä maailman tehokkaimpia aurinkolämpökeräimiä ja toteutetaan näillä avaimet käteen periaatteella aurinkokaukolämpöasennuksia. Eli aurinkoenergian avulla tuotetaan kaukolämpöä. Ikävä kyllä, näin omasta näkökulmasta, koska vastaan Suomen myynnistä, niin meidän liikevaihdosta yli 90% tulee ulkomailta. Toivoisimme, että saataisiin myös kotimarkkinoita kasvuun tällä alalla. Ja meillä Tanska on meillä päämarkkina-alueena, Itävallassa Graasin kaupunki, eli hieman Espoota suurempi kaupunki. Parin vuoden aikajänteellä aikovat tuottaa noin 20% kaukolämmön tarpeestaan aurinkolämmöstä. Lämpöpumput on varmaan se yksi kivijalka, toinen biopolttoaineet, mutta se, että kannattaako meidän polttaa biopolttoaineita läpi kesän, kun sitä ilmastoenergiaa olisi auringostakin saatavilla. Eli tarjoan teille yhtenä palapelina tähän energiapalapeliin aurinkolämpöä. Noin. Eli tähän niin kuin vielä yksi sellainen pienen niin kuin saatteena, että aurinkolämpöä on siitä hauska, että sitä ei hirveän paljon puhuta, aurinkosähköstä puhutaan. Aurinkolämpö on niin kuin Suomessa jopa kannattavampaa ja fiksumpaa kuin aurinkosähkö. Se ei vaan jostain ole kuvasusta täällä tarttunut. Nyt viime viikolla Savo Solarhan julkisti 3 uutta toimitusta Suomeen, 2 Hämeenlinnaa, mihin se yksi oli. Kuitenkin niistä 2 oli kytketty kaukolämpöverkkoon. Ja ne tuottaa niin kuin sen ylijäämän, mitä tulee, niin menee kaukolämpöön. Nyt kysymys on se, että miten te suhtaudutte aurinkolämpöön osana lämmön tuotantoa. Ja tässä tapauksessa niin kuin ei kysymys ei ole niin kuin tässä niin kuin pienen kiinteistön, vaan enemmänkin niin kuin kerrostalo tai sitten vähän isompi kiinteistö koko luokassa. Ja otetaan sieltä. Joo. Tämä on mun osittain valistunut arvaus ehkä, että miksi on ongelmia Suomessa. Sehän on todennäköisesti siinä, että kun on kylmä talvi eikä ole aurinkoa ja tarvitaan paljon lämpöenergiaa, niin siellä maassa pitää kumminkin olla ne kaukolämpöputket, joita pitkäsi energiaa saadaan sinne asuntoon, jolloin suhtaudun hyvin positiivisesti uusiutuvasti tuotettuun lämpöön. Tässä pitää olla se kokonaisvaltainen ratkaisu olemassa, jotta ei tule sitä tilannetta, että kun se uusiutuva esimerkiksi aurinkolämpö ei tuota, niin ihmisillä on kumminkin sitä lämpöä sinne kotona. Me laitamme tässä kokonaistason suunnitelma, jossa on se paikka näille kaikille tuotantomuodoille, että tasapaino on aina olemassa yhteiskunnan lämmöntuotannossa. Joo, siis varmaan erilaiset hybridiratkaisut tulee olemaan tulevaisuudessa isossa roolissa, ja aurinkolämpö tässä nimenomaan niin kuin voi olla avainasemassa. Ja tuossa hän lyhyesti tämä yrityksen edustaja mainitsi tuon Tanskan, niin siellä on ilmeisesti aurinkokaukolämmön suhteen ilmeisesti aika pioneeriasemassa, että itse olen lukenut, että siellä on niin kuin nimenomaan suuria laitoksia, parikymmentä, ja se määrä on kasvamassa. Ja siellähän ilmeisesti nykyään käytetään jo suomalaista aurinkoa osittain, ja lisäksi myös suomalaisia näitä nimenomaan Savo Solarin keräimiä, niin kyllä mä uskon, että se potentiaali täältä löytyy ja kyse on tahdosta. Eli kyllä uskon, että aurinkokaukolämmöllä on Suomessakin hyvät mahdollisuudet jatkossa. Kehitetään vaan lisää. Joo, varmaan tulevaisuudessa on näin. Tällä hetkellä aurinkovoimaosuus taitaa olla noin 0,3 tai 0,5% jotain sitä luokkaa. Ja aurinko- ja tuulivoiman osuus yhteensä koko sähkötuotannosta on 4%. Tässä kovasti uutisoitiin siitä, että viime syksyllä oli semmoinen päivä, jolloin päästiin 7% lukuunsa. Tuolla aurinkoinen päivä ja tuulinen päivä, niin silloin meni hyvin. Sitten on niitä päiviä, kun
kun luku on noin nolla. Mutta ei tässä syytä masentua. Me ollaan näiden suhteen ihan lapsen kengissä. Varsinkin tässä oli jo puhetta tästä hybridimallista, joka kehittyy huimasti. Sen lisäksi on kehitetty tämmöisiä paneeleita, jotka on hyvin ohuita. Niitä voidaan asentaa nykyisille katoille ja ne on hyvin halpoja. Että suomalaisten toimijoiden pitäisi nyt innovoida kunnolla. Tällä hetkellä on tilanne se, että nämä innovaatiot tai tuotteet ainakin tulee jostain Kiinasta ja se ei oikein Suomen kauppataseen kannalta ole hyvä asia. Tulevaisuutta tämä ilman muuta on, nykyyttä ei. Yleensähän se haaste on siinä, että kun Suomessa paistaa aurinko, tarvitaan kylmää, ja kun ei paista aurinko, niin tarvitaan lämmitystä. Niin tämä tavallaan niin kuin aurinkokeräimet on menee vähän ristiriidassa tämän kanssa. Toisaalta jos nyt todetaan, että käytetään sitten kunnolla käyttöveden lämmitykseen, niin siinä on tietysti sijaa. Mä uskon, että etenkin kaukolämpöverkoissa tämä voisi olla erittäin tehokasta sen takia, että sitten saadaan käytännössä ilmaista energiaa kaukolämpöverkkoon niin kuin Suomen kesän aikana, eikä tarvitse sitä Naantalin voimalaitosta käyttää ollenkaan. Joo, huomaa tässä, joka yllättää olevan vähän samaa mieltä kuin kokoomuksen edustaja, että tälle ehdottomasti pitäisi olla paikkansa. Mutta nimenomaan osaamisten kokonaisuutta. Ja tällä hetkellä tämä teknologia on nimenomaan sellainen, että siinä on sen integrointi meidän muun järjestelmään on hankala, koska se toimii parhaiten juuri silloin, kun sitä vähiten tarvitaan. Mutta juuri sen takia, että sitä on niin vähän käytössä ja niin vähän tutkittu, niin sitä kannattaa ilman muuta pyrkiä pilotoimaan ja pyrkiä tutkimaan. Mutta en lähtisi odottamaan siitä tällä hetkellä mitään suuria. Siinä voi olla potentiaalia tai sitten se voi flopata, mutta pitäisi rohkeasti vaan kokeilla. Joo, samaa mieltä tuosta pilotoinnista, täydentävänä järjestelmänä, että voi olla hyvä ja kuitenkin pitää katsoa sitten, että miten sitä tulee. Ei me voida nojautua sen järjestelmään, miksi ei ole vielä mitään varmuutta, miten se toimii. Suomen oloista tuskin tulee kuitenkaan olemaan mikään hirveän merkittävä. Tanskakin on kuitenkin aika paljon etenemässä loppukentässä. Joo, kyllä näitä aurinkolämpö lämmitysjärjestelmiä on ollut jo 30 vuotta Suomessakin, että kyllä nämä on hyvinkin tiedossa, että miten nämä toimii ja miten niillä saadaan aikaiseksi. Kesäaikana, jos tuotetaan lämpöpumpulla jo todella edukkaasti lämpö, niin siinä ei ole, näillä paneeleilla ei ole säästettävää. Että tuommoisessa kaukolämpöverkossa, jos siinä oikein paljon hukataan sitä lämpöä, tähän kaukolämpöön ja sinne putkistoon ja muuhun, niin niitä tietysti voidaan sitä, jos paljon oikein sitä energiaa hukataan, niin niitä voidaan tietysti lämmittää niillä paneeleilla, mutta muuta käyttöä niille ei näillä näkymin ei ole tarvetta. Että sitten tietysti tämmöinen vihreä ajattelu ja muu, niin tätä mielikuva-juttua, niin niillä pystytään tietysti rakentamaan ja siinä varmaan on ihan hyvä. Ja asiakkaat, tämmöiset asiakkaat, ketä semmoista ajattelua haluaa, niin totta kai heille toimitetaan. Joo, tässä joku verran voisin vastata siihen kysymykseen, kun puhuttiin Tanskassa, että niin Savoslahdessa on aika iso markkina, niin siellä on hyvin pitkälti, ja nämä kaikki ratkaisut on hybridiratkaisuja, joissa niin ratkaisu on myöskin se, että siinä on joku aika isokin kausivarasto, että siellä tavallaan niin kun se homman juoni on just se yhdistely. Ja toinen siihen, että esimerkiksi nämä aurinkokeräimet, ei aurinkopaneelit, niin nämähän on Suomessa valmistettu ja kyllä nekin kotimaisuusaste taitaa olla enemmän siellä jossain 70% kohdalla. Että se aurinkolämmön osalta tämä kertomatta on hieman vähän tällaista niin kuin tiedon levittämistä, että tämä ei ole hirveän tunnettu. Niin nyt tämä ei kovin paljon herättänyt niin keskustelua tämä aurinkolämpö, niin olisiko tässä vaiheessa yleensä? Joo, kiitos. Mä oon Kohasen Janne, mä oon tällainen yksityisajattelija ja tutkija ja Suomen ekomodernistien jäsen. Mä vähän kyllä tähän aurinkolämpöön nyt kyllä siihen puuttuisin sillä, että
Osaisiko paneeli vastata sellaiseen kysymykseen ensinnäkin, että poltetaanko meillä tällä hetkellä mitään polttoaineita kesäajan esimerkiksi lämpimän veden tuottamiseksi kaukolämpöverkossa? Ja jos näin on, niin mä oon ollut vähän siinä ymmärryksessä, että itse asiassa ympäristömielessä ainakin nimenomaan tämä aurinkolämpö olisi se järkevin tapa hyödyntää aurinkoenergiaa, koska aurinkosähköpaneelit on Suomessa lähes järjettömiä. Me tällä hetkellä tuotetaan sähkö kesäaikaan niin vähäpäästöisesti, että ei ole edes ihan selvää, että lisääkö itse asiassa kokonaispäästöjä, kun elinkaaren päästöt huomioidaan, jos laitetaan aurinkosähköä. Ja tämä on se toinen kysymys, mikä on mulla, että onko teillä tietoa tämmöisestä selvityksestä, että miten paljon tämmöisillä niin kuin ratkaisuilla oikeasti pystyttäisiin vähentämään päästöjä. Ja koska mä oon koettanut kysellä tällaisia, varsinkin tämän aurinkosähkön osalta, ja en ole vielä koskaan tällaista saanut. Joo, kiitoksia. Ja tähän on yksi pieni lisäys, kun vastaatte, että nykyään myös aurinkolämpöä käytetään siis siitä pilvitykseen, että se tuottaa myös kylmää lämpimästä, niin kuin lämmöstä. Niin, jos vastataan kysymykseen taas niin näin päin. Joo, toi oli ihan hyvä kysymys ja varmaan juurikin näin on, että siellä on potentiaalia, että tuommoinen iso lämpölaitos kesäaikaan tuotetaan se käyttövesi, mitä muutenkin tarvitaan suhteessa vähän koko vuoden lämmötarpeesta, niin se kustannus, sen tuottamisen on varmaan aika korkea. Toki tietysti silloin kesäaikaan ei tarvitse varmaankaan näitä kivihiiliä ja muita sitten poltella, eli pystytään sitten puhtaammin polttamaan ja näillä kotimaisilla, mitä itse ainakin kannustan, että sitten se, että minkä takia tai millainen osaa tehdä tai että minkä takia ei ole tehty, niin on varmaan se, että niissä on myöskin ne omat kustannukset ja jos siellä on työntekijät ja muut ja totuttu tietynlaiseen tapaan, niin silloin varmaan se tehdään niillä, mutta toi on ihan aiheellinen kysymys ja siinä näen kyllä potentiaalia varmaan kehittää, mutta sitä kehitettävää on isompiakin kohteita, niin sen takia luulen, että ei ole ehkä niin käytetty. Ja sitten tuohon hybridimalleihin tietysti se, että minkä takia niitä en ehkä niin kannata, on se, että huoltomiehet ja huoltovirmat ovat todella tyytyväisiä kyllä näistä hybridimalleista, koska siellä on paljon enemmän näitä huolettavia kohteita ja sitä kautta tulee enemmän sitä työtä. Että jos on yksi selkeä ratkaisu, mikä toimii ilman ylimääräisiä komponentteja, niin se on tietysti näiden huoltovirmojen ja muiden kannalta niin kuin huono ratkaisu, mutta nämä on aina niitä, että mitä näistä pystyy tekemään laskelmia, mutta se kokonaisuus tietysti tarvii ymmärtää ja nähdä, että missä on se paras pihvi. Joo, kyllä mä aika varmasti, että jotainkin kesälläkin poltetaan, niin kyllä se sillä olisi hyvä järjestelmä, jos korvaisi sitä, että me pitäisi polttaa esimerkiksi kivihiltä tai turvetta, ja se turvekaan kuitenkaan mikään hirveän ympäristöystävällinen energiaratkaisu on. Mitä tuohon sähkötehokkuuteen tulee, niin täytyy sen suoraan myöntää, että mä en hirveästi ole niitä tutkimuksia nähnyt siitä, että kuinka hyödyllisesti loppukädessä on. Aika iso puolus loppukädessä oli, jos sä onnistuisit aurinkopaneelit markkinoimaan sillä ja ne olisi sitten negatiivisen ympäristön kannalta. Ne sitten kuitenkin tuu hiilidioksidipäästöjä, tietysti on eri asia, että mitä niin ympäristömyrkkyyteen muuta siinä vapautuu tuotantovaiheessa. Tuotantovaiheessa tulee vielä ihan kohtuullisen paljon hiilidioksidipäästöjä. Ei se paljon ole, jos verrataan polttamiseen, jos verrataan siihen, mikä on Suomen kesäajan sähköntuotannon hiilitase. Niin silloin se on jo aika paljon ja se ei ole ihan niin selvää, että tosiaan koska tästä ei ole käsittääkseni tehty mitään tutkimusta, vaikka ehkä pitäisi. Okei. No se on varmaan hyvä, että tuon pohjalta mielessä on ja ajaa kokonaisvaltaista selvitystä tästä asiasta. Vähintään ennen kuin tähän ruvetaan mitään julkisia rajoja. Joo, tuohon kolmas kysymykseen toteaisin, että tietääkseni lähes ainoita tutkimuksia, mitä on tehty, on kysyjä itsensä kirjoittamat kirjat, erinomaiset kirjat. Ja kysymys on hyvä ja
Niin, siis pitää se. Koska ei ole itse asiassa selvää, että aurinkoenergia on aidosti niin hyvä kuin miltä se ehkä tällä hetkellä näyttää, tai sitten, että aurinkolämpö olisi niin huono kuin miltä näyttää. Tämä on ehdottomasti asia, joka vaatii tutkimusta ja selvittämistä. Niin, ensimmäinen kysymys, mitä jos poltetaan, niin joo, en, täytyy sanoa, että en tiedä. Toisaalta onhan se jätevesien lämpöpumppu olemassa. En tiedä sitten, että paljonko jää vajetta, paljonko tarvitsee vielä tuota lämmittää kaukolämpöjärjestelmää. Siihen niin kun aurinkopaneeleihin mä uskon, että seuraava kysymyskin liittyy siihen, niin ehkä jatketaan myöhemmin siitä. Joo. Niin oliko tässä kysymys siitä, että mitä aurinkopaneet tuottaa vai niiden kehittymiskulusta. Mulle ei ihan selvinnyt tämä, mutta kuitenkin olen näin maallikkona pyrkinyt ottamaan asioista selvää. Ja aurinkopaneelien kehityskaari on kyllä huimasti nouseva. Eli tällä hetkellä näistä käytetään tämmöistä yhteyttämisperiaatetta, joka on kai biologille tuttua, mutta koneteknikolle vähemmän tuttu. Joka tapauksessa niin olen ymmärtänyt, että näiden kehitys on niin kuin, onko se nyt kymmenkertaistunut tai mitä ihan lähiaikoina. Että tässä on ollut ihan toinen trendi, mitä tuulivoiman kohdalla on tapahtunut, koska tuulivoimaloihin satsataan valtion rahaa hirveästi. Tänä vuonna taisi olla summa yli 200 miljoonaa euroa, viime vuonna yli 300 miljoonaa euroa. Eikä niiden kohdalla ole tapahtunut samaa kaltaista kehitystä. Toki siinä on jotain pikku kehitysaskelia tapahtumassa, esimerkiksi tämmöinen ruumisysteemi. Sitten mennään jo ihan toiseen aiheeseen. Mä annan seuraavalle. Kiitos. Joo, en ole mäkään huomannut, että mitään tällaista selvitystä olisi. Ja mun mielestä se on kyllä merkki myös siitä, että kun aurinkosähkö ja aurinkolämpöä ei arvosta ylipäätään tarpeeksi, niin silloin niitä ei tehdä niitä selvityksiä eikä tavallaan niin kuin panosteta siihen. Ja nythän meillä on tässä hyvin aikaa sitten, kun Turun kaupungin rahat on sidottu pitkäksi aikaa nyt siihen, sinne Naantaliin, niin nyt meillä on tänä aikana hieno aika selvitellä jatkoinvestointimahdollisuuksia sitten toivottavasti sen. Sitten kun tulee aika tavallaan tehdä uusia päätöksiä, niin osaamme sitten investoida niitä rahoja esimerkiksi näihin hybridiratkaisuihin, joihin itse kyllä uskon. Ja toivottavasti saadaan nämä selvitykset ja tehdään ne selvitykset. Mun mielestä tämä on esimerkki siitä, miten surullisella tavalla maassa tehdään energiainvestoinnit. Että ei ole vaivattu selvittämään tällaisia asioita ja sitä se pitää korjata. Ihan ekaksi kysyn, onko sinä ollut kirjoittamassa sitä uhkapeliä ilmastolla kirjaa? Sitäkin, joo. Sieltä mä muistan tämän ajatuksen, että esimerkiksi jos suomalainen hankkii kai aurinkopaneelin mökilleen, jossa ennen on sähköä, sitten eikö se aurinkopaneelin tuottaminen on maksamassa kaikki elektroniikka, mikä sinne hankitaan? Eikö sinä ole tätä viittausta, mä muistaisin? Kyllä, sinne sitäkin käsitettiin. Joo. Niin. Ihan oikeassa, että tämä on tässä ainut paikka, mistä mainitsin tästä lukea. Tästä todellakin tarvitaan selvityksiä, koska jos aurinkoenergia lisää meidän esimerkiksi just haja-asutusalueelle ja mökkialueelle lisää energiankulutusta, vaikka se olisikin energiatehokasta tuotantoa, mutta se lisää niitä laitteita, mitkä kuluttaa sitä energiaa. Selvityksiä tarvitaan.